50 languages. 63. Asking questions, 2. Kysyä 2. I have a hobby. Minulla on harrastus. I play tennis. Minä pelaan tennistä. Where is the tennis court? Missä on tenniskenttä? Do you have a hobby? Onko sinulla harrastuksia? I play football. Minä pelaan jalkapalloa. Where is the football field? Missä on jalkapallokenttä? My arm hurts. Minua sattuu käsivarteen. My foot and hand also hurt. Minua sattuu myös jalkaan ja käteen. Is there a doctor? Missä on lääkäri? I have a car. Minulla on auto. I also have a motorcycle. Minulla on myös moottoripyörä. Where could I park? Missä on parkkipaikka? I have a sweater. Minulla on villapaita. I also have a jacket and a pair of jeans. Minulla on myös takki ja farkut. Where is the washing machine? Missä on pyykkikone? I have a plate. Minulla on lautanen. I have a knife, a fork and a spoon. Minulla on veitsi, haarukka ja lusikka. Where is the salt and pepper? Missä on suolaa ja pippuria?